minulle on kerrottu, että minä kerron joskus aika asiattomia vitsejä uskonnoista, erityisesti kristin uskosta. Tähän liittyen esimerkiksi yhden kerran minulle kerrottiin, että minä en saisi kertoa tämmöistä kristittyjä pilkkaavaa vitsiä sen vuoksi, että se lietsoo vääriä ja loukkaavia stereotypioita kristityistä. Lestadiolaisista spesiaalisti. Minulle sanottiin, että vaikka minä omassa pienessä päässäni tuollaisia vitsejä kertoisinkin, niin ei minun niitä kannattaisi jakaa tai missään stand-up-esityksissä varsinkaan kertoa Pohjanmaalla, koska se loukkaa kristittyjä väittäen, että he ovat herkkanahkaisia ja loukkaantuvat esimerkiksi vitseistä. Ja kun tuollaisia loukkaavia stereotyyppiä vitsejä kertoo, niin sitten saattaa olla, että kun se stand-up-ura lopahtaa, niin ei ikinä saa työtä yhdessäkään sellaisesta paikasta, mitä johtaa Lestadiolainen.